innokkaana on palaamassa mukaan kyllä taas toimintaan. Että kiva nähdä vanhoja kavereita sieltä Kanada-projektin ajoilta ja hienoa nähdä, että aika monesta nuoresta kaverista on kasvanut mies ja ollaan saanut tietynlaista nuorennusleikkausta joukkueeseen. Odotukset on kyllä kovat joukkueeseen vastaan. No varmasti tärkeimpänä asiana on se, että mun mielestäni nyt on tasaisempi joukkue. Että ei ole niin isoja tasoeroja kuin esimerkiksi meidän kaverien joukkueessa. Nyt on tasaisempi ja mielestäni laadukkaampi joukkue. Ja siinä mielessä myös odotukset on ehkä jopa vähän kovemmat, vaikka voitettikin maailmanmestaruus silloin, niin nyt on kyllä hyvänäköistä toimintaa. Varmasti pyrin tuomaan vähän näitä jälkikuuluisia tullia ja mitä kaikki sääntömuutokset on tuonut tuohon peliin joukkojen sisällä tapahtuviin juttuihin ja myös sitten ihan vielä lisää ammattimaisuutta toimintaa niin jäällä